No niin. Kaimo Lempäälässä ja... Ajoissa. Kyllä. Siis kello on uskomatonta. Kello on 10:30. Meidän piti olla täällä 11:15. Enkä ajanut edes ylinopeutta. Paitsi... Ajatellaan, että tää on historiallinen tapa. Tätä pitää juhlistaa täytekakulla. Läskit liikkeelle. Täytekakkua sitten keikan jälkeen. Juhlistetaan sitä. Missä kaikki Tampereen liikennepoliisit oikein oli, hä? Kaimo tekee Lempäälässä ja toistamisen legendaa. Meillä on settilista valmiina ennen soundcheckia. Tai no, ainakin melkein. On se siinä, vielä encore puuttuu. But actually the sound is Timo tunkee suuhun porkkanaa ja munaa. Olisitko voinut tämän asian irstaaminen? Antti ajattelee monimielisiä. Ja itse asiassa Samuel kirjoittaa ties kuinka monetta keikkalistaa. 13. Joo. Ainakin. Mä menen ihan sairaaksi. Meillä on niinku, me tultiin ajoissa. Soundcheck meni ihan hyvin. Keikkalista on kirjoitettu. Keikkalista tehtiin jo ennen soundcheckia. Kaikilla on kopio siitä. Kaikilla on kopsu, kaikki pysyy kärryillä. so we're playing 12 minutes. Musta tuntuu, että keikka ei voi muuta kuin mennä pieleen. No niin Antti, tässä ollaan nyt myyntipöydän ääressä. Miten on kauppa käynyt tässä jälkimainingeissa? Hyvin. Monta levyä ja monta paitaa ja moni musiikka tulee sieltä sopivasti, joo hei. Tässä oli joku tämmönen tilanne päällä. Ei suinkaan, sä tulit ihan sopivasti. Mikä on fiilis näin niin keikan jälkeen? Meillä on... Tosi hyvä. Onko? On. Eikö ole mitään niin ei. muuta lisättävää? Ai sulla ei muuta? Oh, no, ei se. And here's our drummer, Emmanuel. Yeah, How you doing? I'm cool. How do you feel about the gig we just had? This is one of the greatest gigs I've had. Of course, it's the first in the year. Yeah, but it's been good. I love the sound balance and the spiritual atmosphere and everything. Okay. Was good. Great. Thank you. Good to have you with us. Happy to be with you. I am with you.